Ja nyt menee Senna kärkeen ja nyt joutuu sitten Pantano tulemaan kyllä hetken kuluttua takaisin radalle, kun siellä on toinen Supernovan kuljettajista, se on Alvaro Parente, joka on siellä radan varressa. Portugalin poika on pysähtynyt sinne. Ja se ei ole tietysti Parenten kannalta ollenkaan hyvä asia. Hän on kahdeksanneksi nopein tässä kohtaa, kun Venäjän Vitali Petrova ja ykkössektorin uuden pohjaajan Senna Pantano, Carol Crochan, Villa, Javier Villa. Hyvä kierros Javier Villalta myöskin viidenneksi nopein. Sitten Luca Filippi kuudes, Karun Sandhoka, Alvaro Parente, Kamui Kobayashi, Gilmer Burman, Sebastian Böhmi. Böhmiltä ainakin pitäisi odottaa vähän parempaa kuin 11 tilaa, ja tässä tulee sitten tuo tilanne, siellä on keltainen lippu nyt ylhäällä.